Ja sitten vuorossa vlogi kirjailijan vuodesta 2023. Mikään kauhean actionpäräyttävä se ei tietenkään ollut, koska kirjoista, joita joku on lukenut, oli jo jonkun verran aikaa. Minähän siinä vuoden alussa heti julkaisin Silkkomaan jatko-osan Nanofaaraon oma kustanteena, koska se ei tosiaan mennyt sitten läpi miltään kustantamolta pieniltäkään. Toisaalta pienillä oli aikamoinen ongelma tai runsauden pula siinä, että kun porukka oli tuossa koronan eristyksen aikana rykässyt noin pöytälaatikkoromaaninsa valmiiksi, niin käsikirjoituksia oli monen vuoden tarpeiksi, joten ymmärrettävästi jo näin flopannut kirjasarja ei saanut sieltä kammettua itselleen paikkaa. Sinänsä mun mielestä on pärjäsi ihan hyvin en nyt muista että itse asiassa myyntilukuja. Kyllä se jonkun verran myy. Mä olisin toivonut, että olisi ostettu kirjastoihin vähän enemmän. Mikään tietenkään niin rahalle projektihan se ei ollut. Tappiohan siinä lähdettiin tekemään tietysti. Nyt se oli paljon enemmänkin niin periaatekysymys saada se ulos. Ja valitettavasti mulla olisi ollut siitä yksi arvo, arvostelu, kun haastattelu Joktokonissa, Tampereella, siinä oli se yli huhtikuussa, maalis-huhtikuussa, minulla oli olisi haastattelut kustannustoimittajani niin Reetta vuokko mutta tietysti ensimmäistä kertaa yli kymmeneen vuoteen mä sain kuumeen siinä edeltävänä yönä ja jouduin vain muutamaa tuntia ennen sitä haastattelua Perhonsa, mikä oli aika masentavaa. Joten siinä mielessä se vähäinenkin julkisuus, mitä olisi voinut saada, jäi täysin saamatta. Ja sitten mä en myöskään jaksanut tehdä sitä, mitä julkkarivideo olisi pitänyt. Se oikeastaan loppupeleissä kaatu kahteen asiaan. A, mä en muistanut enää ihan hirveästi, että mitä oli tullut kirjoitettu tai lähinnä että niin kuin sitä koska siitä oli jo pari vuotta, kun mä olin tehnyt sen. Ja B, mä en jaksanut etsiä siihen lukunäytteitä, kun mä ajattelin, että varmaan olla jotain lukunäytteitä, josta esittelee. Ja niin kuin, kun mulla on semmoinen ongelma, että mua ei kiinnosta ne kirjat niin pätkän vertaa sen jälkeen, kun mä oon saanut ne ulos. Mä en tajua, miksi jengi jaksaa pitää jotain kirjajulkkareita. Hei, hyvä, jos haluatte pitää, ei mulla ole mitään niitä vastaa, mutta mua ei voisi niin vähempää kiinnostaa. Koska se prosessi ja kirjoittaminen on se, mikä on olennaista, mikä mua kiinnostaa. Sen jälkeen, kun ne on päkistetty ulos ja kansiin, niin aivan sama. Niin, mä en ymmärrettävästi jaksanut rutistaa sitten sitä, kun siinä oli kaikenlaista muutakin dilemmaa, koska kuten nyt tästä huomaatte, niin mä olisin toivonut, että mä olisin voinut jo julkaista, että Silkkomaa kolmannen on tulossa, no enpä ole julkaissut. Miksi mä sitten voinut tehdä näin? No on yrityksen puutteesta, nimittäin länsivaltojen yrityksen puutteesta potkii Putinilta hampaat sisään, koska kaiken hinta nousi, kuten varmasti moni teistäkin on lompakossaan huomannut, joten yksinkertaisesti ollut varaa omakustantaa tähän hetkeen uutta kirjaa, koska niin paljon rahaa on mennyt kaikkeen muuhun, kuten esimerkiksi ruokaan, auton huoltoon ja tämmöiseen. Sinänsähän Silkkomaan kolmosen eka versio on kirjoitettu jo vuosi sitten tammikuussa. Siitä puuttuu pari kohtausta, se pitäisi käydä läpitte vielä pariin kertaa, että se voisi lähettää kustannustoimittajalle. Mutta tosiaan, kun mä olin kirjoittanut sen ja laittanut sen hautuun, niin siinä vaiheessa, kun olisi sitten ottaa se sieltä ja niin ruveta työstään eteenpäin, mä huomasin, että juu, ei ole rahaa kustantaa sitä, joten ei siitä ollut kauheasti motivaatio, you know, tehdä sille mitään. Muutenkin se oli aika vaisua painimista kirjallisella saralla. Sinänsä, Luova moottori toimii edelleen ehkä jopa paremmin kuin pari vuotta sitten. Ideoita tulee paljon. On siinä mielessä tosi jees olo, mutta niinku, mut semmoinen motivaatio pusertaa niinku kirjaprojektiin loppuun asti, kuten moni varmaan tietää, niin se vaatii aika paljon istumalihaksia ja keskittymistä, niin se motivaatio on täysin nolla, koska niinku, no, on sotaa ja koronaa ja muuta, mutta sitten myös se, että koska kirjan menee niin huonosti, oli, mä muistan, mikä se oli se aikajänne, mutta esimerkiksi tietokirjojen myynti oli laskenut 25 prosenttia ja sitten tutkimus, oliko se kymmenen vuoden jakso vai mikä se oli se vertailuvuosi, en muista, mutta niin kuin aika heikkout näyttää. Ja sitten yksi juttu on se, mitä mun mielestä joku on somessa kommentoinutkin, että niin kustantamoilta ei saa enää edes niitä standardihylsyjä. Kun ennen se oli jotain, että yli otta, mä en ikinä saanut otavalta minkäänlaista hylsyä. se on vaan ollut semmoinen äänetön muuri. Mutta kun ennen ei niin keskisuurilta ja pieniltä, no kyllä mä sain niin nanofaareilta pieniltä. Mutta niin mä oon lähettänyt muita semmoisia valmiita käsiksi tuonne keskisuurien kustantamoihin. Niin ei yhtään mitään. Nyt siis puhutaan siitä, että jotkut niistä on ollut siellä puolitoista vuotta, joten tuskin sanotaan mitään tulossakaan. Niin mun mielestä se on jo niin kuin, no se on masentavaa, lannistavaa, mutta mun mielestä se on myös vähän törkeitä tai tavallaan niin kuin, mun mielestä siinä rikotaan niin kuin sitä sosiaalista sopimusta kustantajan ja kustantavan välillä, että okei, okay, joo, tietenkään kustantavan ei tarvista mun käsistä julkaista, sen takia mä lähetän sinne, mutta se, että sä et voi sitä standardihylsyysä laittaa takaisinpäin, niin on mun mielestä vaan niin kuin aika härski, Se kertoo mun mielestä myös huolestuttavaa sanomaa siitä, että miten tiukilla se kustantamon väki siellä on, kun miettii, että se ei, niin kuin puhutaan kymmenistä sekunneista, mitä sen yhden standardifylsyn niin kopipasteeminen siihen sähköpostikenttään on ja takaisin lähettäminen. Tietysti se saattaa sitten poikia esimerkiksi vihaisia kirjeitä takaisin kustantamolle päin ja muuta tämmöistä. Mutta mielestäni joka tapauksessa kertoo todella huonoa kirja-alasta tällä hetkellä. Mitäs muuta täällä oli? Mm. Ai niin, no sitten se, mikä oli hyvää, oli se, että mä olen nyt jossain määrin vakiinnuttanut asemiani kirja-arvostelijana lehtiin. Aikuisten arvosteluja tulee Hämeen Sanomiin, nuorten kirjaarvosteluja Savon Sanomiin. Molemmat toki saman keski konsernin alla ja sitten varmaan kiertää siellä lehdissä. Mutta oli ihan jees, mä julkaisin viime vuonna ehkä noin 15 lehtiarvostelua yhteensä, mikä on tosi jees on kuitenkin yli yksi per kuukausi. En tiedä, mikä on huippulukema, mutta tuntuu, että sillä on paljon enemmän merkitystä kuin tämän kanavan pitämisellä tai romaanien kirjoittamisella. Ja on myös motivoivaa, no samalla tavalla kuin tässä, kun tätä kanavaa pyörittäessä, mutta se, että kun sit saat löytää jonkun helmen ja sitten pääsee kertomaan siitä niin lukijoille, se on tosi siisti. Viime vuoden helmet ehdottomasti oli, jos olette jo nä jos ette ole vielä niitä toplistoja katsoneet, niin spoilers. Olisi olen uusi alku Cassandra ja Iida Kivirannan ensisolmu, jotka oli molemmat aivan huikaisevia kirjoja, etenkin ensisolmu tuli ihan puhtaasti luettu, vaan sen takia, että mä olin pongannut sen kosmoksen katalogista, laittanut varaukseen. ja niin kuin napannut sen lyhyesti. Ensisolmu kertoo nuoresta naisesta Annista, joka lähtee kädellämpäisestä parisuhteesta Japaniin vaihto törmää siellä BDSM-klubilla köysillä sitomiseen, innostuu siitä, rupeaa reenaan siellä palaa Suomeen, sitoo lisää ihmisiä, sitten katsotaan mitä siitä tapahtuu. Uusi alku Kassandra taas kertoo Kassandrasta, joka menettää poikaystävänsä ja työpaikkaansa saman aamupäivän aikana, mutta sitten onneksi huomaa, että voi matkustaa ajassa taaksepäin ja yrittää korjata näitä asioita, mutta sekään ei mene ihan putkiin siinä on myös tämmöinen mielenkiintoinen kuvaus. Tämä päähenkilö on neuroepätyypillinen ja se on saanutkin inspiraationsa kirjailijan omasta aikuisen autismidiagnoosista. Molemmat todella loistavia kirjoja. Sitten mitäs muuta tapahtui? Ai niin, sitten mä sain ääninäyttelykeikan. Jotkut random jäbät otti muhun instassa yhteyttä ja pyysi mua lukea johonkin niiden koulu- leffaprojekti, jotain kertoja äänijuttuja. Ja sitten mä olin sillä että joo, mikä siinä siihen meni muutamia minuutteja. En tiedä, millainen siitä tuli kokonaisuutena. En tiedä, kuinka huonoja ne oli ne mun pätkät. Lähetin sen tämän useamman version. Saivat valikoida niistä. Se oli ihan hauska hänen mentävä juttu. Ja sitten kun aivan absoluuttinen idiootti, unohdin tarkistaa ennen nauhoittamisen aloittamista kamerasta, että paljonko siellä oli tilaa jäljellä. Joten ääni kyllä kuului, mutta kuva ei näkynyt, joten otetaanpa tämä loppu uudestaan. Sinänsä hämmentävä kämmi, koska se oli ensimmäinen kerta koko sen aikana, kun mä oon pitänyt tätä kanavaa. Mutta täytyy sekin nyt joskus tapahtua. Se tapahtui nyt lähinnä sen takia, että mä nauhoitan tässä nyt useamman blogin kerralla. Ja se edellinen kanavan vuosiblogi oli itse asiassa pidempi, kuin mä olin ajatellut, että se olisi ollut ainakin raakaversiona. Joten siinä syy. Mutta mihin me jäimme? Onnimanni. Olin taas toista vuotta onnimanni Sillähän ollaan aina kaksi vuotta ja sitten vaihtuu ja osa vaihtuu aina. Joka vuosi on eri silloin sillä kun siellä on useampi jäsen ja sitten aina vaihdetaan puolet ja puolet noin suurin piirtein. Hyvä käytäntö sinänsä ei siinä mitään. Jotkut novellikilpailut voisivat ottaa tästä mallia, jotta ei olisi aina siellä niitä samoja tyyppejä puikoissa, koska ne väistämättä vaikuttaa siihen. No se on tietysti sitten, että jos on sen raadin linjojen mukainen kirjallisuusmaku, niin se tuntuu kivalta, jos ei ole, niin se ei tunnu. Mutta tapauksessa olen tosi iloinen ja ylpeä siitä, että onnimanni palkinton takana olevat voimat, eli siis lastenkirjainstituutti luotti minuun ja pyysi minua sinne on pari vuotta sitten raatiin jäseneksi. Se oli tosi kiva! en valitettavasti tälläkään kertaa päässyt itse palkintojen jakoon, koska se Tampereen kirjamessu on vaan logistisesti äärimmäisen hankala. Enkä usko, että tulen siellä ikinä käymeen paikan päällä, ellei sitten satu joku pakottava tarve, kuten että saisi jonkun kirja joskus taas julki. Ja siellä olisi haastattelu, sitten varmaan sitten täytyisi mennä, mutta Mä edelleen niin aivan absoluuttisen niin siitä, että ne sen Tampereen kirjamessut sinne syksyllä eikä keväälle, jossa kirjamessuja enemmän tarvittaisi, mutta raha, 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 kuten tavallista. Joka tapauksessa se Onniman nimeinenkin oli ihan hauskaa, ja se ei ole sillä samalla tavalla niin paljon aikaa vievää kuin olisi vaikolla jossain kirjoituskilpailu tai semmoisessa raadissa, koska siinä ei tarvitse lukea mitään, siinä on muutamat kokoukset, niitä keskustellaan potentiaalisista voittajista ja, tai ehdokkaista ja sitten ratkotaan, että kuka se voittaja on, mahdollisesti äänestetään, jos tarvitsee Joka tapauksessa se oli tosi kiva kokemus. Ja sitten täytyy vielä käydä varmistaan sieltä nauhoituksesta, siis siitä edellisestä, että mitä itse asiassa mä sanoin, että mitkä kaikki ranskalaiset viivat jäi sieltä kuvaamatta. Yhtenä niistä se, että mä tykkäsin tosi paljon siitä Ali Shakkimatti-kirjasta, josta tulee arvostelu myöhemmin, romanttinen komedia Shakin maailmasta, mutta siinä oli mun mielestä kiinnostavaa se, tai jotenkin se inspiroi mua, tai inspiroinut, mutta se sai mut taas muistaa, mikä kirjoittamisessa on kivaa tietyllä tavalla, ja myös sai mut että, että miksi mä tykkäsin sitä Musta kuningatar Netflix-shakkisarjasta niin paljon, on se, et jotenkin se niiden shakkia pelaavien tyyppien suhtautuminen siihen shakkiin on tosi samaistuttavaa. Se, että miten ne analysoi niitä pelejä ja niinku jauhaa sitä shakista ja pelaa shakkiin kaiken vapaa-aikansa, kun ne on yhdessä, on just sitä, mitä mä kaipaisin kirjoittamisesta, kirjallisuuskeskusteluista. Sitä se oli se, kun mä olin aikanaan orivedellä ja jotenkin tavallaan toi somen meininki, tai tavallaan se, että mitä kirjoittamista puhutaan tai voi puhua somessa, ei oikeastaan kiinnosta mua. Et joo, on tosi tärkeää puhua vaikka siitä, että nuoret ei lue, mutta oikeastaan mua ei kiinnosta pätkääkään keskustella siitä somessa, että nuoret ei lue paljon, milloin mä kirjoitan kirjoita. Tässä tai, tai se on just semmoinen, niin sanotaan, että yksi asioista, jotka on saanut joskus miettimään, että olenko itsekin ehkä jollain, Spektrillä on se, että mun vastaus kaikkeen on, mä kirjoitan siitä kirjan, tai tarkoitan sitä, että mua kiinnostaa keskustella siitä, miten nuorten vaikka lukemista voisi parantaa. Mua kiinnostaa kirjoittaa kirja, jonka nuoret ehkä lukee. Mua ei kiinnosta keskustella, no en mä nyt keksi. Jos kaikkeen vastaus olisi se, että mua kiinnostaa kirjoittaa siitä kirjaa, jos se on jotenkin olennaista, koska kirjojen kirjoittaminen on parasta. Vaan ever. Ja sitten sit valitettavasti se keskustelu, mitä kirjojen kirjoittamisen ympärillä somessa pyörii, ei ole mun mielestä semmoista niin kuin kiinnostavaa tai samaistuttavaa, tai semmoista, mihin mä olisin kauheasti osallistua, etenkään nyt kun Twitter on kuollut, koska se tavallaan, tai se mistä mua keskustella, on ne kirjoitusratkaisut, henkilöhahmojen rakentamiset, ne päällä olevat projektit sun muuta, mutta ymmärrettävästi niistä ei haluta puhua somessa, mutta minkäs teet? Mutta tosiaan mä koin ne shakkihommat tosi inspiroivina ja, ja samaistuttavina just sen takia, koska ne on niin sekasin siitä shakista samalla tavalla kuin mä oon sekasin kirjoittamisesta. Mä joskus jossain yhteydessä sanoin jotain siitä, että miten ne, mä tunnun olevan kirjoittamisasioiden suhteen aina vähän myöhässä. Tällä kertaa mä mietin, että hmm, nyt kun Nanofaaraa on julkaistu, mä yrittää saada sen tonne kirjastojen ostotukilistalle. Ja sitten hallituksen natsit päättivätkin, että tämä ostotukilista lakkautetaan, joten se siitäkin sitten kai sitä voisi ehkä yrittää vielä saada tällä vuonna sille listalle ennen kuin se lakkautetaan. Mutta niinku, aivan pähkähullu meininki. Mutta sinänsä tämä on mun mielestä on kuin niinku, anekdoottitasolla mielenkiintoista meininkiä, koska nyt mä oon lukenut sen Kuoleiden kirjailijoiden liika-projektin tiimoilta paljon suomalaisen kirjallisuuden historiaa ja muuta, niin se on niin mielenkiintoista, miten siellä reilu sata vuotta sitten fenomanien jos nousi tämä aito suomalaisuus, nationalismin yksi muoto, jossa sitten ajettiin suomalaista kulttuuria ylöspäin ja dissattiin sitä siinä vaiheessa korkeakulttuuria, eli suomen ruotsalaista kulttuuria, mutta sitten tänä päivänä, kun se korkeakulttuuri on sitä suomalaista kulttuuria, mutta sitten koska tänä päivänä se korkeakulttuuri on myös muuta ja tavallaan niin kuin suomalaisempaa kuin se, miten silloin nähtiin se ruotsin suomalaisen kulttuurin olevan, niin sitten tänä päivänä ne äärioikeistossa dissaa kaikkea kulttuuria, koska niillä ei ole mitään kulttuuria, mitä nostaa, koska ei pyritä enää rakentamaan sitä kansallisidentiteettiä, vaan niin kuin torppaan se tai jähmettään se jonnekin. Eikä viemään sitä eteenpäin samalla tavalla kuin silloin, kun oltiin vielä Venäjän vallan alla. Näistä kirjallisuuskeskusteluista julkisuudessa, sun muusta me päästään nyt hyvällä aasinsillalla viimeiseen asiaan, koska jotta emme päättää sitä nyt aivan käsittämättä masentavissa merkeissä, niin hyvä uutinen on se, että mä vihdoin ratkaisin sen, että miten tehdä se kirjoittamisopetusvideosarja. Se on nyt tulossa. Toivokseni alkaa tässä myöhemmin keväällä mun täytyy vielä vähän katsoa, että missä vaiheessa se alkaa tässä joulun tiimoilla. Toisaalta mä olisin halunnut aloittaa sen nyt vuodenvaihteessa, mutta jouluna on niin paljon kaikkea häslinkiä. Nyt oli näitä kovia pakkasia, jotka aiheutti erinäisiä ongelmia yksityiselämässä, auton suhteen sun muuta, mitkä on vienyt aikaa, koska jos mä teen sen kirjoittamis, niin se vaatii aikaa nauhoittaa, vaatii aikaa editoida sun muuta. Mutta siitä on tulossa tosi jees-projekti. Ja siinä on just semmoista kirjallisuuskeskustelua, kirjoittamiskeskustelua, mitä mä haluaisin nähdä enemmän somessa. Joten nyt laittakaa hypehattu päähän, se tulee jossain vaiheessa ulos. Ja näillä meiningeillä nyt jatketaan sitten. Nyt kun tää oli tämmöinen kirjallisuusaiheinen, niin mä en ehkä voi sanoa, menkää ja lukekaa, menkää ja kirjoittakaa. Menkää ja vaikka laskee mäkeä, jos siellä on lunta, missä te asutte. Moikka!